vuonna 1929 Sortavalassa vannottiin rehdin ja kunniakkaan kiekon nimeen. Vaikka jäältä tuttu voiton tahto oli vahvasti läsnä nuorten sotureidemme taistellessa maamme puolesta, joutui Sortavalan palloseura luopumaan kotikaukalostaan jatkosodan seurauksena. Uusi koti löytyi Kuopiosta. Uusi taistelutahto Savon sydämestä. Kalevan pallo, Kalpa, kasvoi nopeasti evakosta sielultaan suureksi savolaiseksi. Jo 1950-luvun alussa se vakiinnutti paikkansa Kuopion ainoana ja koko maakunnan maineikkaampana jääkiekkoseurana. Samalla vuosikymmenellä Kalpa nousi Suomen sarjasta mestaruussarjaan kuuluisan pyörremyrskyketjunsa siivittämänä. Kusti Hyppönen, Lauri Helén ja Juuso Valsteen vakuuttivat armottoman tehokkaalla tornadollaan halliten sarjan pistepörssiä Hyppösen voittaessa kaksi kertaa peräkkäin maalikuninkuuden. Koska elämä on nousua ja laskua, vaihtui mestaruussarja kuitenkin alempiin sarjatasoihin lähes kolmeksi vuosikymmeneksi. Vuonna 1979 Niiralan Monttuun valmistunut jäähalli korjasi tilanteen. 1986 keväällä nousi joukkue ykkösdivisioonasta SM-liigaan pisteennätyksiä Jouni Rinteen johdolla rikkoen. Viiden kunniakkaan liigakauden jälkeen savolainen sitkeys palkittiin finaalipaikalla ja liigahopealla vuonna 1991. Loppuottelussa TPS:ää vastaan vasta 17-vuotias Sami Kapanen todisti lahjakkuutensa kahdella täysosumamaalilla. Saman kauden pisteennätyksen kahmi tsekkoslovakialaisvahvistus ja pidetty maalikuningas Darius Rusnak. Kalpan historian suurin sukellus tapahtui seuran 70-vuotisjuhlavuonna. Vuonna 1999 seura putosi SM-liigasta ja kävi läpi konkurssin. Mutta Savossa ei ole tapana luovuttaa. Uusi into, toivo ja usko löytyivät seuran omista kasvateista. Upean NHL-uran luoneet Sami Kapanen ja Kimmo Timonen sekä olympiamitalisti Pasi Kuivalainen hankkivat seuran omistuksensa rakentaakseen uuden entistä vahvemman kuopiolaisen joukkueen. Liiganousu keväällä 2005 oli voiman ja taitokiekon juhlaa. Pasi Kuivalaisen 3-0 peliä finaaliotteluissa sekä Sami Kapasen, Kimmo Timosen ja Adam Hallin Pohjois-Amerikan kaukaloista hankittu kokemus vei joukkueen SM-liigaan vahvempana kuin koskaan aikaisemmin. Itsevarmuuden kasvaessa Kalpa nosti itsensä rehellisellä työllä mitallisijoille. Vuonna 2009 joukkue uskoli sinne kannattajineen, juhli sekä liigabronssia että Teemu Härski Hartikaisen tulokkaiden maaliennätystä Kalpassa. Pelistä tekee pelin sen arvaamattomuus. Kaudella 2011-2012 saavutettu riemu runkosarjan voitosta vesittyi karvaisiin puolivälierätappioihin Espoon Bluesia vastaan. Myös kauden 2012-2013 hyvää sijoitusta sarjan viidentenä seurasi tumma pilvi vieden Kalpan seuraavalle kaudelle liigan hännille. Onnen ja menestyksen vaihteluista huolimatta on Kalpa joukkue, jonka pelissä on aina ollut ripaus selittämätöntä taikaa. Taika tuli toteen jälleen kaudella 2013-2014 pelinumerolla 24 jäähyväisotteluaan pelaavan Sami Kapasen pojan Kasperi Kapasen laukoissa 2-0 ajassa 24-24. Jääkiekkojumalat puuttuvat peliin, nimittäin Kasperi Kapasen 2-0 maali syntymisaika. Tuo taianomainen maali on myös lupaus uudesta voimasta, uudesta tahtotilasta, uudesta sukupolvesta, joka on valmis laittamaan itsensä likoon Sami Kapasen pelinumeron jäädessä historian kirjoihin kiekkolegendojen joukkoon. Se on lupaus sukupolvesta, joka on valmis luomaan uutta kuopiolaista kiekkokulttuuria ja taistelemaan suurella sydämellä seuran perinteiden, sen kannattajien, identiteetin ja reviirin puolesta.
Kuopion puolesta.